Ennen kuin saavut yliopistolle, käänny vasemmalle vieraspysäköintikyltin kohdalla. Käänny sen jälkeen oikealle ylioppilastalon edustalta, aja rakennuksen vierustalla tien päähän ja käänny oikealle. Vieraspysäköintialue on suoraan edessäsi. Siirry seuraavaksi LUT-yliopiston pääsisäänkäynnille ja ilmaista pysäköintiä varten ilmoita pysäköinnistäsi infotiskillä. Voit tehdä tämän syöttämällä autosi rekisterinumeron, infotiskin tietojärjestelmään ja napauttamalla vahvista pysäköinti. Siirry tämän jälkeen älykkäiden koneiden laboratorioon, joka sijaitsee tilassa 1150. Kulje suoraan käytävää eteenpäin ja käänny oikealle. Kävele kuntosalin ohi ja laboratorion sisäänkäynti näkyy melkein heti vasemmalla puolella.